Roukon koulusta siirrettiin maanantaina yhteensä 171 oppilasta Tyryn kouluun. Roukon koulun sisäilmaongelmat ovat syksyn aikana aiheuttaneet oireita sekä oppilaille että henkilökunnalle. Koululle on asennettu ilmanpuhdistimia ja koulusta on teetetty kuntotutkimussuunnitelma. Koko ajan selvitellään, että minkälaisia mahdollisia väistötiloja Roukon koululla voisi tässä sisäilma-asiassa nyt olla. Ja ensisijainen ja helpoin ratkaisu löytyi tästä Tyryn koululta. Kiitos tietenkin yhteistyöstä Tyryn koulun kanssa. Me saatiin tästä mahdollisuus 3 kolmasluokkalaiselle tulla tuohon saliin. Ja sitten nuorisokeskus, sieltä saatiin heidän nuorisotilansa tyrmäkäyttöön 2 5-luokkalaiselle luokalle. Ja sitten vapaina olevissa luokissa 1 4. luokka.